Hallot. Viimeis kun vaihtelin öljyä vai mitähän minä tälle värkkäsin, niin huomasin samalla, että kipinäpulttia ei ole ihan hetkeen tähän vaihdettu. Ne on tainnut nuo entiset kipinäpultit olla siellä jonkun reilun 100 000 ja olikohan 2014 vielä peräti, kun ne oli vaihdettu viimeksi. En ole ihan 100 varma, mutta oli kuitenkin tuhottoman pitkä aika. Niin katsotaan mitä sillä on vielä jäljellä. No. Tämähän se on nyt jännittävä vaihe tässä, kun mitenkä paljon täällä on öljyä. Ei täällä hirveästi ole. No vielä on yksi nostamatta öljyä. Eikä tämäkään laina. Aika hyvä. Maa ei ollut kyllä hirmu tiukassa. Olisi saanut kyllä olla ehkä aavistuksen kiinni, enemmän kiinni. Eikö oo? Siinäpä ne on. Tuossa uutta kipinäpulttia ja tuossa on sitten vanhaa. Ei nuo nyt vielä ihan superpahoilta näytä, mutta ei tämä nyt varmasti huonoakaan tee. Joku eihän oliko nuo 5 kappale, vaan allekin nuo tulupat. Iridium tulupat olisi ollut sitten lähempänä 20 kappale. Ja niissähän olisi ollut sitten se kilometrittiin vähän enemmän, sinne taisi olla 100 000. Oliko näissä alkuperäisissä tai tämmöisissä niin sanotusti normitulupissa niin 60 000 tuo vaihtoväli. Joku semmoinen. No, tiputellaan paikalleen.
Nonni, enää kuonokoppa paikalla. No. Mäkin heittäytyn nyt hankalaksi. Siinä nyt ei mahdottoman pitkään mennyt. Ja nyt jos tämä lähtee pyörimään, niin meillähän on miltei niinku remontti onnistuu. Startataan. Mitä se sanoo? Sehän pyörii. Ei huono. Mutta joo, sen pituinen se. Ja pistä peukkua ja pistä kanava tilaukseen ja ei muuta kuin seuraavalle kierrokselle ja näkemiin.